nyt hiljaa, kun mä en voi keskittyä. Onko se päällä vai eikö se oo? On se. No niin, mene syömään, äläkä sinä kikise. Essun taas ulos ja sisälle. Haluais ulos, mutta kun siellä sataa vettä. Sitten käy ulkona ja sitten tulee kohta taas sisälle. Semmosta se on. Tässä ollaan taas tattien pilkkomispuuhissa. Meillä ei kissat ole pöydällä. Vaikka ne ei kyllä usko sitä. Ne on unohtanut. Onkohan niillä dementti? Onkohan tää liian vanha sieni? No ei kai se haittaa. Vanha se varaa parempi. Kyllä niitä vaan tulee. Tässä on vähän, oliko tää nyt, ei se ollut kangastatti, kun kangastatti oli se limasempi lakki. Mikä tämä oli, tämä keltainen, joka vihertyy? Mitä kyllä nyt näitä vihertyy? Hiljaa, no mene. Siellä sitä ihmetellään. Miltäs täällä näyttää hupsista? Ei. Kuumapannu. Ja kivasti jää kiinni, koska on tämä valurautapannu. Ja eikö mä oon laittanut tarpeeksi rasvaa siihen. Tässä varmaan rasvata taas. Mutta ensin nesteet siitä haihdutatetaan. Niin näissä kyllä paljon nyt ollut nestettä. Aika kuivia sieniä. Sitten kun on nesteet haihtunut, niin sitten me laitetaan siihen tähän voita.